Siinä alkaa olemaan niinku naamat täällä linkissä. Pieni väriero. Mä pelaan yötä päivää täällä tätä jalkapalloa. Eilen illalla oli ihan järjettömät matsit. Varmaan jotain junnupalloa pelasivat, mutta kauhia huutoja Mekkala tuossa. Ja oli kyllä taitavia poikia sen vähän, mitä jalkapallosta ymmärrän, niin näytti oikeasti hyvältä peliä. Nyt otellaan kyyti tässä ja sitten lähdemme kisapaikalle. Tervetuloa! Ei täällä mikään hirveä sesonki näköjään kannankään oo. Enemmän suomalaisia kuin espanjalaisia. Täällä on ihan hyvin tätä väkeä näkyy. Nyt ollaan menossa ehkä tossa Masters Women's Body Fitness 35. Sitten siellä on wellness ja mens fysiikki. Sitten on pari sarjaa lyhempää body fitnessä, niinku kolme sarjaa. Ja sitten on noitten sarja. Eli siinä menee vielä aika hyvä pätkä. Voi mennä kauan tai voi mennä vähän. Ei voi tehdä. Mikä sun numero on? Nyt mä ehkä tunnistan sut sitten lavalta. Ehkä. Niin. Tuo vähän niinku syttyy siitä. Vitsi kun ei oo tuon tanssikengät. Ei voi lähteä. Mä lähden nyt katsoa, että olisiko täällä Mikan meet and greet, mikä piti olla jo silloin kun me tultiin, mutta siellä ei kyllä ketään näkynyt. Sehän on eilen voittanut taas maailman mestaruuden. Sen odottaa saattoi. Eikä saatana on vieläkään soittanut mulle takaisin. Mennään kysymään, että eikö sen puhelin toimi vai mikä siinä on pikan. Ei näy Mikaa, ei. Ehkä mä nyt soitan sille uudestaan. Thank you. This one is also very good. I like it. Yeah, I don't like mango. Ah, okay. Thanks. Makuvettelissä. Ei se auta kun nyt. Mä kömpäsen takaisin tuonne Päkkärille sitten ja odotellaan, että kilpailu alkaa. Tehdään tästä tämmönen hieno YouTube. Moro. Onneksi olkoon. Mitä sä voitit sieltä? Hopea ja viitonen. No niin, hyvä. Johanna oli joskus vuosia sitten semmonen, mitä mä reenauttelin tuolla Wulffilla aikoina. Ilmeisesti hyvin pärjännyt tuossa pukulajissa. Mikähän sen nimi oli? Fit model ehkä? Korjatkaa, jos on väärässä. Moro. Onko sulla koko päivä tuomaroitu? Ei, me lähdetään kohta lentokentään. Joo, okei. Okay. Loppuun ollaan pari tuntia vielä. Joo. No niin, hyvää matkaa. Viivillä alkaa kohta kisat, niin mä menen sinne katsomaan. Joo, me katsotaan, koitetaan kanssa kerätä niin pitkään kattoa. Joo. Mut täällä ei kannata liian pitkään lähteä kentälle. Joo, ei. Voi tapahtua niin kuin liian. Joo, kyllä. Pissikyynä pääsee, ei tarvitse käydä rappussa. Tämähän on niinku podariunelma. Tosin tuon yhden kerroksen matkan olisi voinut ehkä jopa kävelläkin. Mutta mennään hissillä, kun se on mahdollista. Tänään tulee varmaan näitä askeleita kuitenkin kohtuullisesti. Annettakoon anteeksi, jos on kerta kiipeä. You guys are ready. Please quarter turn to the right. Turn to the lead. Thank you.
855. Katarina Bonifu. Sekä oli se? Joo. No, no oliko yllättävää? Ei siis kyllä mä mietin, että olisi ihan voinut mennäkin. Syödä siellä kaupahallisuus, siis jotain vaksiini, tiedätkö, vähän sellainen, niin siksi mä haluan syödä nyt niin, että mun ei ole niin hirveän nälkä. Se oli semmonenkin sase. 4 käännöstä ja kotiin. Ihan niin kuin mulla meni mun ensimmäiset Arnoldit aikana. Mutta tätä on tämä. Aika paljon isompi olisi pitänyt olla, että tuolla olisi pärjännyt. Siellä oli kyllä kohtuukokoista mammaa lavalla. Mutta nyt me hiivitään tonne kämpille vähän pesemään noita värejä pois. Ja sitten ne halusivat siis lähteä jotakin syömään vähän. 14, 15, 16 and 17 and 18. Yeah. But you're still so big. Yeah. Yeah. But I remember you. Yeah. I competed at the pro league now. So. Yeah. Yeah. Oliko hyviä karkkeja? Tämä on oikeasti se, mitä nyt odotettiin. No, kyllä mä sanoin, että tämä persimon on parempaa. Pari karkkia piti maistaa. Puroahan halusin. Puroahan siis saa. No, useamman tuomarin ilmeisesti, mitä ne on niinku mieltä, mitä ne miettii. Joo. Joo, yhtä lailla tossa nyt kävi niin, että kun mä seison siellä sivulainapissa vertailun jälkeen, niin se skannaa. Kattoo mun numeroa pitkään, kattoo sitä omaa listaansa, skannaa vähän lisää, kattoo mun numeroa uudestaan, vetää yhden raksin ja laittaa paperinsa pois. Okei. Okay. Niin tota, et jos edes yksi tuomari kattoo mua sillä lailla, että toi vois olla näistä niinku kymmenes parhaas, niin se on niinku semmoinen voitto. Mut ihan ylipäänsä se, että mä näin sen videon, minkä Kille oli ottanut. Et niinku, mä en näyttänyt superpieneltä enkä superlöysältä niihin muihin verrattuna. Vaan se oli vaan vähän molempia, mutta mut et niinku... Joo, ja siis selässä takaposessahan se niinku se selässähän sä pärjäsit niin ihan niinku hienosti. Selät on siis tosi hyvä. Kyllä. No. Joo. Niin se on niinku jo iso voitto, mut oli ihan siistiä vaan huomata tollain, että se niinku oikeesti skannas. Ja sit se selvästi, koska mä näin ne kahteen kertaan, se katteli selvästi just silloin. Joo. Joo. Numeroa. Joo, ja se parannus NFP:hen vielä, niin... Joo, hauskaa. Sinne kävelee vauhtia, herra jumala sentään. Tällä ei puolet painavampana, niin... Tää on vähän reipasta vauhtia. Kauppahalliin katselemaan, että olisiko täällä jotakin syötävää, mutta ei täällä kyllä ihan hirveästi ole. Tosin kello on jo 5, niin on varmaan aika iso osa mennä kiinnikin näistä paikoista. Enemmän täällä vähän tämmöistä niin juottomeininkiä tuntuu olevan. Säkin haluu mainita. Ihanan suolatia. Saatiin vihdoinkin eväästä. Semmoinen kämmenen kokoinen lautanen taisi olla. Mutta oli kyllä tosi hyvä burgeri. Pihvi oli joku noin paksu. Olisiko siinä ollut varmaan reilu paristaa grammaa sitä lihaa. Ei niinku koolla pilattu, mutta maku oli hyvä. No me varmaan kävellään takaisin sitten kämpille. Ei ole noita askelia tullut tänään kuin joku 12 000 vasta, niin mikäs tässä? Tämä on vielä pieni tämmönen kevät vai syyssade, ehkä se syyssade kuitenkin. Mutta se ei ollut paha. Nyt ollaan päästy jo tänne kauppakeskukselle. Kauankohan me käveltiin taas puolisen tuntia. 17 000 askelta on tällä hetkellä tällä päivällä. Ihan kohtuullista. Viivi on tähän mennessä syönyt perunoita. Tavallisia perunoita. Ja puuron sen kisan jälkeen.
Niin me tehdään varmaan jotain ruokaa tähän illalla. Täytyy nostaa kyllä hattua silleen, että aika monella on semmoset jäätävät herkkuhimot. Kun sillä oli muutamia irtokarkkeja tosiaan siihen ennen kisaa syötäväksi, mitä se ei sitten syönyt. Söin sen pari irtokarkkeja sen kisan jälkeen, sit persimonin. Ja nyt se budjetti jatkuu tästä vielä MM:iin. Eli huomenna on sitten normaalit, yli joku 100 grammaa hiilaria. Ja se ei siltikään päättäisi niinku mitään mättöjä, koska se haluaa paremman kondiksen sinne MM:iin. Kuulostaa vähän niinku urheilijalta, kun mä sanoisin. Itse en ehkä olisi ollut noin tiukka, mutta toisilla on päätä. Ei pitänyt sinne edellisellä videolla mainostaa niitä karamelliriisikakkuja. Ne on myyty loppuun päin. Jumalauta, heti kerrottu ostaa. Alkaa vähän peto loppuun meikäläistä. Kello tulee 8:30 illalla. Viime yö oli todella huono unien puolesta. Se meidän sänky on todella paska. Ja siellä oli aivan järjettömän kuuma. Ei ole ihan hirveän hyvin tullut nukuttua tässä näinä öinä ja viime yönä vielä vähemmän. Sitten kun on oikeastaan aika pitkälti tää päivä ollut tämmöstä liikennettä, niin pakki on aika tyhjä, vaikka en oo kilpailukkaan. Tää iltapalaksi tällaisia jotakin leivitettyjä kanoja. 3 grammaa vaan rasvaa sattus. Todella hyvä. Näitä tästä tämmönen puoli pakettia tai ehkä koko paketti. Sitten nukkuu. Okei. Ihan sen päällä on valtava kasvilankku, mutta se ei oikein riitä sille. Viimeinen päivä Madridia. Meidän jää vielä auton aloittaa kaiken kukkuun. Salille tietenkin. Mitä muutakaan sitä tekisi kuin reenaisi tämmössä reissussa. Aletaan hienoja roskiksia. Miten nämä toimii. Täällä on luukku. No. Ei mennyt eilen tulla uni millään, vaikka väsytti ihan pirusti illalla. Varmaan joskus vaan yhden aikaa tai puoli yhden aikaa siirryin sängiltä sohvalle, kun se oli niin saakelin kuuma ja sitten joskus 3 aikaan takaisin sänkyyn. Odotan kyllä, että pääsen kotia nukkumaan. Se on Suomessa parasta, että siellä ei ole oikeastaan ikinä liian kuuma nukkua. Päästiin paikallisen televisioon. Jumalauta, ei yhden ensimmäisiä valoja edes punaisia. Nyt tuli kyllä ennätyskävely tänne salille. Varmaan 20 minuuttia. Tommonen vähän reilu 11 minuuttia kilometriä vauhti. Nyt sujuu tämä kirjautuminen. Saatko sä lukon? Tänne he ovat. Johan venittää. Niin, ensimmäistä kerrasta paljon helpompaa tämä kirjautuminen. Nyt ei tarvitse maksaa sisälle, kun niillä on kaikki tiedot tuolla, niin pääsen mielestä. 6 euroa kirja. Ei pakko. Tänään ei ole ehkä ihan mahdoton porukkaakaan täällä. Jännä, että maanantaina 11 ei ole sali täynnä. Tällä kertaa olin viisas ja otin itselle tämmösen reenijuoman Powerade. 26 grammaa hiilaria, niin on vähän energiaa täällä salilla.
Oho. Kyllä on kiva päästä vihdoin kotiin reenaamaan. Vaikka täällä ihan hyvin pystyy jumppailemaan, mutta on se silti tosi erilaista. Nyt tässä on aikaa vähän vetoa jo takareisille. En oo tehnyt sitten herran aikoihin. No onneksi täällä ei ollut isompia käsireitä kuin 4-5, kaikki räkit oli varattu, niin ei tarvinnut lähteä hulluttelemaan, ettei kämmi. Nyt kävellään kämpille ja kun on pakko alkaa tekemään vähän töitä. Tänään on maanantaipäivä, siellä odottaa melkoinen läjä kaikenlaista. Nyt on kuulkaa turistiolo, koska mä oon ihan itsestään liikkeelle. Viivi ja Sini lähti kävellen tonne jonnekin keskustaan. Ja mä en jaksanut enää kävellä. Mä sanoin, että mä tuun sitten bussilla perässä. Ja mä en ole ikinä tämmöisellä busseilla hirveästi matkustellut, koska olen sieltä, missä busseja ei ole. Mä koitan nyt Google Mapsin avulla löytää ensinnäkin oikean bussin. Tää on sillain ihan kätsy, että se kertoo kyllä, että mihin bussiin pitää mennä ja mistä. Eli periaatteessa ei pitäisi olla mitään ongelmaa, mutta aina voi tulla jotakin. Alkaa tunnistua maisemia, koska mä muistan, että tästä me on kävelty heille silloin, kun me tultiin tuonne kämpille takaisin. Vielä vähän mutkaa määrän päähän. Selvisi. Olipa helppoa. Kyllä tää nykyään on tämä Google Maps, mikä kertoo ihan kaiken. Ei edes meikäläinen pysty sähläämään erikoisesti tässä. Toista se oli ennen. Nyt mun taas vielä löytää se paikka, mihin mä oon menossa. 5 minuuttia. Mä ihan myöhästyn tietenkin hienosti. Piti vihdoin meistä 20 vaille olla siellä ja kello on 20 vaille. Heti kun silmä välttää, niin joku on täällä vikittelemässä. Saakeli. Illuusio museo. Tuolta teidän lapsi näyttäisi. Niin. Tulee kaikkia silmänkääntötemppuja siellä. Tuli oikein huono olla, kun kattelin. Mutta suosittelen menemään Illuusio-museoon, jos Mantrikissa käytti. Se oli tuommoinen reippaan tunnin reissu. Ja oli kyllä ihan hauska juttu. Nyt vähän soppailua täällä torilla. Siis katsellaan. Ja sit pitää hakea magneettikotia. Ja sit on varmaan tämän päivän touhu tässä. Koska ottaa vielä pienet painit tuossa, jos haluais, kun alkaa näköjään. Reenit siellä. Olisiko joku alkaiskurssi vähän sen näköistä porukkaa ollut? Ne odotti lapsiaan. No, melkein sama. Meillä alkaa olla täällä pakkaukset kohta tehty. Aamulla on aikainen lähtö joskus 7 vai ennen kuin piti herätä. Ja joo. Sitten me lähdetään takaisin kohti kotiin. Käsitellään vielä tää saatelin sänky. Tämähän on tosiaan 120 senttinen. Tää on vielä kun mä täällä käännän, niin tää hyppii koko sänky melkein tässä. Ja sitten jos me nyt ollaan tässä molemmat, niin ei täällä niinku hirveesti tätä tilaa jää. Mutta huomenna pääsee nukkumaan omaa sänkyyn, se on kivaa. Parasta näissä reissuissa on se, että tällä pääsee takaisin kotiin. Tämä meillä valehtelee. Mitä? Parasta on se, että saa olla mun kanssa täällä. Nyt saa mä olla kotonakin sukaan. Niin, mutta parasta reissussa on se, että saa olla mun kanssa. Ennen mä oon kotona. Mua on niin raskasti tämä reissaaminen. Olisitko ennemmin kotona ilman mua? Vai täällä mun kanssa? No niin, mutta jos mä oon kotona sun kanssa.
Mutta ei ollut vaihtoehto. Niin. Hei, eilen ei, mä en ottanut tähän kameralle mitään sun fiiliksiä sitä kisasta. Se on kuopattu, haudattu. No. Ei. No siis kisa itsessään meni sinänsä odotetusti, että jos on 19 sarjassa ja 10 pääsee finaaliin, niin osin odottaa, että ei sinne pääse. En ollut yhtään pettynyt. Siitä päin vastoin jälkikäteen, tai niin kuin, lavalla oli ihan kivaa ja tuntui siltä, että se sujuu, niin kuin se kisaaminen, hyvin. Se oli jopa niin kuin, noin niin kuin espanjalaiseksi kisaksi itse asiassa ihan tosi sujuva. Niin. Että niin kuin sillä lailla siinä nyt ei ollut mitään. Ja tota, jälkikäteen, kun olen nähnyt kuvia ja videoita, niin olen jopa ihan tosi tyytyväinen. Että se oli oikeastaan jopa niin positiivisempi kokemus kuin vaikka NF, koska mun mielestä mun kunto oli jopa parempi ja sitten mä olin jopa yllättynyt siitä, että yllätyin siitä, että en näyttänyt super pieneltä ja super löysältä siellä. Kyllä tavallaan tiesin, että en mä voisi ihan niin sitä olla niin ainakaan super löysä nyt enää, mutta siis verrattuna niihin muihin, kun siellä on aikamoinen iso ja kireä mimmiä. Niin tota, tällaista naturaali urheilijana niin tuommoisessa lineupissa, niin tota, ei voi olla kuin tyytyväinen. Hmm. Sijoituksesta huolimatta se meni hyvin. Siis just se, että se oli parempi kuitenkin kuin Expossa. Mm. Niin kuin kondiksi ja kaiken puolesta. Niin kuin oikeasti viikossa niin on huomattava ero, se on jotenkin järjellä, mutta niin kuin mä en voi itsekään uskoa sitä, että on niin kuin vaikea ymmärtää. Mm. Että oikeasti viikossa voi tapahtua muutos. Niin. Ihmeellistä touhua, illuusiota. Joo, yleisesti mulla siis, mä nyt en ole siis vuoden 18 jälkeen käynyt näissä, muistaakseni se on viimeinen missä mä olin. Ja mua harmittaa tosi paljon se, että kun tämä kuuluisa liittojen eroaminen tapahtui silloin 2017, niin kyllä tämä tapahtumana on mennyt ihan perseelleen, että ei tuolla ollut oikeasti yhtään mitään. Verrattuna siihen, että kun meillä oli kuitenkin jenkeistä porukkaa täällä ja niin poispäin. Ja sitten yleisesti niin kuin toi kisasysteemi, että okei se oli tosi sujuvaa, mutta se, että niin kuin ei edes finaalistit pääse tekemään ikäveliä. Niin, eihän siinä yksittäistä kisaajaa niinku arvosteta. Niin, etteihän tuolla kilpailijalla ollut mitään. Siinähän vaan niinku, niin, se on ihan totta. Ne juoksutetaan läpi ja sieltä yksitellen sarjoittain, pam pam pam. Otetaan 6 finaalistia siihen. 6 finaalistia siihen, sen jälkeen kun ne kaikki on otettu, niin sit lähtee 1 tai 2 juokseen kiireellä, pistää mitalit kaulaan, annetaan voittajalle pytty. Fuppihalle seuraavat äkkiä, että semmoista niinku kauhealla kiireellä vetää se läpi ja siinä tavallaan niinku se itse kisa suoritus jää tosi vähille. Niilläkin, jotka menee ihan sinne päätyyn asti. Että niin tavallaan tossa on vaan pointti niissä sijoituksissa. Niin, kyllä. Että tässä on nyt nää teet, on nyt arvosteltu top 10. Jep. Top 10 on pointti niissä sijoituksissa. Niin. Lopuille siinä ei tavallaan ole hirveästi mitään, niin kuin sillä lailla, jos et sä niin kuin minä nyt sain siitä paljonkin niin tavallaan, mutta et sillä lailla, jos siellä nyt havittelee jotakin hyviä sijoituksia, niin eihän se niin kuin, tai jos on vaikka tottunut kisaamaan ja tietä, niin kuin tottunut menestymään, niin eihän ole semmoinen kisa, mistä niin kuin saisi niin sillä lailla hirveästi. Välihuomio, sokeriton jääteen. Niin, mä oon puhunut siitä. On maailman paras. Mä oon juonut tätä tänään oikeesti varmaan 4,5 litraa. Mut siis siitä vielä, että siis ne finalistitkin, kun ne tulee sinne lavalle, normaalistihan finalisti tulee lavalle silloin, onko se 1,5 minuutin se ikävely teillä. Mm. Podareilla ja klassikeilla ja muilla on vapaa-ohjelma. Ja sit on niinku vertailut. Niin nyt tehdään 4 käännöstä, quarter turnsit ja that's it. Se kilpailija tulee lavalle, sanoo, että hei, tässä Kille Kujalla Suomesta, kävelee lavalle keskelle ja sit pois siitä. Ei niinku minkäännäköistä, se kilpailija ei pääse tavallaan niinku esittämään sitä itseänsä siellä lavalla muuta kuin ne 4 käännökset. Niin. Ja se on niinku ihan surkeet. Haalitaan helvetisti kilpailijoita ja sit ne vaan juoksutetaan läpi siitä, että keretään vetää tohon niinku. En tiedä montako kilpailijaa siellä nyt oli, mutta keretään juoksutetaan läpi siitä, että saadaan ne tuonne sijoitukset ja that's it. Raha. Niin, raha 200 € per kilpailija. Plus sitten kaikki nuo muut keksityt maksut siihen päälle. Niin, sitähän se on.
Mutta nyt on nähty Madrid. Madrid oli kyllä paikkana kiva. Täällä pystyy kävellä tosi paljon. Ja siis niin kuin on kiva kävellä. Verrattuna niin, joo. Moneen muuhun kaupunkiin. 19 000 askelta tälle päivälle. Eiliselle, joka oli kisapäivä, niin 16 000. Niin, ihan. Ok. Joo, sillä se rasvo pallaa taas siellä. Joo, mutta siis Madrid on kyllä kaupunkina ihan kiva. Ilmeisesti ensi vuonna se ei taas ole täällä, mutta mitäpä sen väliin. En ole ehkä tulossa. Joka tapauksessa, kiitos kun katsoit tämänkin videon. Jos et ole katsonut sitä ensimmäistä osaa tältä reissulta, niin katoppa tietenkin sekin. Ja nähdään taas se ruoter morista. Hei hei!